Olemme Marjuka ja Kaaro Kastreen Auralan omistajat. Tapasimme useita kattofirmoja, jotka näkivät katon lähinnä ongelmana, mutta Marius ja Broni tulivat täysin eri asenteella, positiivisena ja innostuneena ottamaan haasteen vastaan, ja se asenne piti koko projektin ajan. Meidän talo on yli 100-vuotias kartano, jonka katto on monimuotoinen ja halusimme säilyttää sen täysin entisellään. Savitiili, jonka valitsimme, on Suomessa harvinainen ja hankala asennettava sekä erittäin kovaa materiaalia. Myös peltityöt olivat hyvin monimutkaisia ja haastavia. Katon kunnostaminen vaati äärimmäistä ammattitaitoa, sitoutumista, huolellisuutta ja kovaa työtä. Lisäksi asumme ulkomailla ja tämä projekti vaati myös suurta luottamusta tekijään. Panthersit olivat kaiken luottamuksen arvoisia. Päivittäin he lähettivät kuvia jokaisesta työvaiheesta ja olivat aina tavoitettavissa. Kommunikaatio toimi erinomaisesti ja toiveitamme kuunneltiin. Nyt kun työt on saatu loppuun, olemme sitä mieltä, että kartanon katto on upeampi kuin se on koskaan ollut. Kiitos siitä Marius, Broni, Matis, Andres ja koko Panthersin tiimi. Projektia oli ilo tehdä teidän kanssanne ja lopputulos ylitti odotuksemme. Voimme lämpimästi ja varauksetta suositella Panthersia.